jumala, kun se on virhe. Katos niin. Pinsi on ihan ihmeessänsä. Ai, kun mä haluan leikkiä niin kamalasti. Ai, kun Pinsistä tuli suuri poika. Tahto nyt alkaa leikkimään. Kyllä nyt leikkii. Ai, kun hieno. Haluatko Riina nostaa pikkutyttöä syliin? Joo. Hei, jotain sun tavaroita. Mä ajattelin, että on se parempi, että Riino nukkuu saunatuvassa, kun ei tänne mahdu. Täällä on niin paljon koiran tavaraa. Ai, ruokaa. Jaa. Pikku, eikö se ole Riinon kiva pikkulikka? Ota se tykkää. Eikö se saa. Pinsi täytyy panna se kunniin. Ison koiran pitää laittaa ne säännöt sille. Sami. No pistä tonne. Älä mene Tiina eteen siihen. Täällä on askel, juu. Se on kauhean, se painaa päin, että sun... Täällä. Hei Riino, saat tämmösen pinssin. Anna tää kun. Panna tommosen. Se on pikkuisen liian pieni. Jumala, mikä show täällä alkoi. Ai, ei se pahasti. Hei. Nyt alkaa liikaa riahumaan. Pikku tyttö alkaa riahua, ei saa riahua hei nuppu. Pinsi on jo vanha poika. Se on kauheen näyttää. Katso nyt. Hei Pinsi. Eiku nuppu. Hampaatkin lähtee. Kui Pinsistä tuli noin iso? Hei Jumala, ei samalle kupille. Ei, se on Pinsin oma ruoka. Ei, siihen kun se on Pinsin ruoka. Nyt Pinsillä on varmaan jano. Tuu tänne juomaan. Pinsi, täällä on juoma. Tuu näyttää nyt se juoma. Niillä saa olla yhteinen juomakuppi. Täällä vettä. Pinsi on ihan ihmeessä. Ei se ole jano. Ja mutta jos se haistuu, että se on toisen koiran haju. Varo, pikkulikka tulee taas, Reino, varo. Jumala. Pinsillä on oma. Se kattelee. Se menee pölliin sieltä. No antaa pölliin, ne pahaksi sille on. Kato, se laittaa Pinsi, kato, se otti sun ruokaa. Ai sillä on omat herkut, laitetaan. Jumalista. Ei panna tuohon samaan. Ai sama. Lusikka vaan pieni lusikka. Niin, mutta toi ei saa pikkulikka ottaa sit aikuisten ruokia. Hei, se ei saa ottaa Pinsiltä. Nyt se meni jo syömään Pinsin ruuat. Voi jumalista. Ei se sais Pinsi. Hei, ne ei oo sulle. Kato nyt. Joo, älä päästä nukkua sinne. No ei. Se on tuolla meille Pinsi. Ei, ne on toisen koiran ruuat. Anna Pinsi syödä omaa ruuat. Ei. No Reino, anna se tänne vaikka. Ota Reino syliin. Joo, mä otan. On se turvallisempaa, että Reino nukkuu alhaalla. Kato, ettei yöllä tuu toivottaa kun on niin vauhti päällä. Sitten jos se tulee samaan sänkyyn, Reino